tiesin jo kaiken, mitä tietää pitää. Nyt taas tiedän sen, etten tiedä yhtään mistään mitään. Mut kipu on tuttua, annetaan sen pistää lisää. Ja mitä enemmän sattuu, sitä enemmän pökköä pistän sisään. Pelkoja pois ja liekkejä kohti, pohjasta polku taivaaseen johti. Sano mies, joka maailma tappiin asti murheita pohti. Tartutaan rattiin, otetaan ohjat, talla pohjaan tutkitaan pohjat. Metsään mennään ja huolella, tänään eksytään, selvitään huomenna.